holy hole in a donut. Pow. Rear. Zock. Crunch. Kapow. Tervetuloa jälleen englanninkielisinä ilmestyneitä ajankohtaisia mahtisarjakuvia esittelevän tempauksemme pariin. Tällä kertaa länttäämme rähmäkäpälämme Gordon Rennin ja Martin Emondin White Trashiin. Alun perin neljänä lehtenä ilmestyneeseen sarjakuvaan, josta on nyt saatavilla upea kokoama-albumi. Simon Bisley pitäköön varansa. Tässä tulee White Trash. White Trash on 90-luvun uusia kuumia kulttiklassikoita. Vauhtimeininkiä ilman epäilyksen häivääkään. Kova kakku, joka jyrää täysillä. Viime vuoden ehdottomin hittituotos. Voisiko kukaan olla rakastamatta sarjakuvaa, jossa itse kuningas ajaa vaaleanpunaisella avokädelläkillään halki Amerikan älyttömyyksiä, aseet laulaen ja rock'n'rollin kaikuissa. Seuranaan kuninkaalla on nuoli Axl Rosen näköinen listarihemma Dia, jonka alkuperäiselle bussikyydille kävi hiukka huonosti moottoripyöräintiaanien käytyä heidän kimppuunsa. Aseet laulaen ja veren lentäen. Huomautettakoon muuten jo tässä vaiheessa, että White Trash ei ole pelkkää aivotonta väkivaltamössöä, vaikka siltä kenties saattaa kuulostaakin, vaan erittäin hervottoman hupaisaa menokamaa, joka ei kunnioita mitään tai ketään, tehden kaikesta älyttömän tajutonta huumoria. Kuvat ovat täynnänsä tyyliteltyä ja yksityiskohtaista velmuiluvääntöä, eikä juttuakaan voi vakavasti ottaa. Vai mitä sanoisitte bussiin hätätapausten varalta sijoitetuista konetuliaseista ja moottoripyörälle asetetusta jättitykistä? Voisinpä näin radiossa myös näyttää teille jättimäisen hotdogin muotoisen kahvilan tai piparkakkutalon näköisen karkkikaupan. Ja kukapa on missään muualla nähnyt Elviksen nuolevan isoa piparmintukikkaria? The South shall rise again! You ain't nothing but a hound dog. No, mutta takaisin asiaan. Dean siis sattui kuninkaan kyytiin, kun tämä oli matkalla Las Vegasin suukata comebackiään varten. White Trash-sariksen Elvis kyllä on sitten hiukan kenties ainakin riehakkaampi kuin se todellisuudesta tuttu. Hän on todellinen etelän asenteiden ja saatanallisen rock'n'rollin ruumiillista. Kommarit ja hintit hiiteen, kun miehet pistää musaksi. Tälle jätkälle ei kannata vittuilla, jos haluaa pysyä hengissä. Poistuminen samasta osavaltiostakin on suositeltavaa. Vaelluksellaan Vegasiin kuningas ja Dean ottavat ilon irti Amerikan suurista myyteistä, eli siis ryyppäävät ja ryöstävät kaiken eteensä tulevat. Piknikilläkään ei ole turvassa, sillä kyllä kunnon kädi aina ruohokentän ja ihmisten yli jyrää pahemmin takeltelematta. I swear, I was victim of the misresponsibility that day, and all the other days as well. Rokkareidemme kruisailusta muodostuu kyllä sitten lopulta aikamoinen kujanjuoksu, sillä he saavat peräänsä mitä erilaisimpia joukkioita. Taka-ajon lähtevät ensimmäisenä pari suomailla asuvaa hullua veljestä, joiden isoäidin kaupan kaveruksemme sattuivat ryömään. Ja seuraavaksi kannoilla onkin jo koko FBI järjestävillä ohjuskasoilla varustetun helikopteriarmeijan kera. Ja ikään kuin tässä ei olisi riittämiin,
poikkeavat kuningas ja Dean matkan varrella myös hampaisiin asti aseistettujen Ku Klux Klanilaisten hihuliuskovien raamattu huvipuistossa aiheuttamassa hiukan häiriötä. Kesken rokin saatanallisuudesta pelottelevan saarnan ei kannattaisi kavuta täydessä kamassa lavalle esittämään medliä heavy-biiseistä. Sellainen seikka saattaa raivostuttaa punaniskaisten militanttien joukon aina pyhään sotaan asti. You kiss my holy ass, you mama motherfuckers! Now, hands up, who else wants to go to heaven? Ennen kuin kuningas pääsee kapuamaan Las Vegasin lavalle, ehditään White Dressissä lisäksi vierailla pimahtaneiden Vietnam-veteraanien kokouksessa, haukkumassa nämä maitonaamaisiksi homoiksi, joista ei ole tappelemaan edes pikkumiehiä vastaan. Ja kuten arvata saattoi, jälleen paukkuvat aseet. Rock'n'rollia ei pysäytä kuitenkaan edes ohjusisku. Ja näin pääsemme todistamaan legendan uudelleen syntymää sekä tämän viimeisen amerikkalaisen sankarin moottoripyöräilyä aavikon laskevaan aurinkoon. Gordon Rennin ja Martin Emondin White Dress on siis totaalista rock'n'rollia, ryminää ja rynkytystä, ironinen ja ilkeä pilke silmäkulmassa. Se on hyperaktiivisin Teenage on the Rampage in Burger Joint with Shotgun, Mirrored Sades, Guns N' Roses, Chick Popping Remington Pump Action, Grand Wizard, Bombay Babe, Comic of the Universe. Tai näin se ainakin tiivistetään albumin takakannessa. White Dress on upeasti toteutettu, hervottoman hauska ja väkivaltainen vuoristorata ilotulit, jossa pistetään lokaan kaikki poliittisesti korrektit arvot. Se on sarjakuva rock-sukupolvelle. Mamikset, älkööt vaivautuu. Rock and roll, man! Rock and roll! Loppuun on vielä todettava, että kirjoitin nämä kehut ilman, että minua olisi uhattu aseella, ilman, että suuhuni olisi tungettu granaattia, ja jopa ilman, että kätiäni monitoimi vatkaisi. Jos joku sellaista väittää, hän on saatanan punikki valehtelija ja epäamerikkalainen maitoperse. Return to sender, babe. Yo, you got a problem? You got a problem with blasting that damn music? My fault, man. My fault, my ass. If I catch you playing that shit again, I'm gonna give you a fucking noise pollution ticket. Sarjakuvaa katsoi skifitohtori Toni Jerman.